Eli tässä liekitetään tällä hetkellä karitsan munuaisia, satobrändiä ja jättikatkarapuja. Ruokia liekitetään siksi, että saadaan visuaalisesti näyttäviä kokonaisuuksia plus, että saadaan ruokiin makuja. Kotona liekitettäessä tarvitaan hyvä pannu, sopiva alkoholi siihen raaka-aineeseen, voita, ei missään nimessä öljyä, koska öljy ja tuli eivät sovi yhteen. Ja erittäin tärkeää on muistaa, että liesi tuulettimen alla ei liekitetä, vaan tuodaan se pannu pois liesi tuulettimen alta ennen kuin sytytetään tule. Aloitetaan liekittäminen sillä, että kypsennetään pannulla ensin raaka-aine melkein kypsäksi. Ja sen jälkeen katsotaan, että pannu ei ole liian kuuma, koska muuten alkoholi haihtuu hetkessä pois. Eli pitää olla sopivan kuuma, jonka jälkeen lisätään alkoholi ja sitten sytytetään tuleen. Prosentteja pitää löytyä alkoholista. Ennen kuin yli 30 vaaditaan vähintään, että pystytään liekittämään. Liekittämisessä voi käyttää konjakkia, kalvadosia, brändiä, etc. Siirrytään keittiöstä baarin puolelle. Meillä on siellä pieni yllätys. Tietää, miltä tämä maistuu. Tule käymään.